hakemaan ja vie sen hetken kuluttua joukkueen syleiltäväksi. Vuoden 2011 finaali on päättynyt Suomen 6-1 voittoon ja katsotaan mitä tapahtuu nyt. Sitten alkaa kuulua hirvittävää meteliä ja sen jälkeen poika viedään sananmukaisesti sinne seuraan, minne se kuuluu, niille pelaajille, joille se kuuluu, jotka ovat sen täältä Bratislavasta hakeneet sen vaikeuksien kautta, mutta hakeneet sen uskomalla itseensä, uskomalla jokaisessa pelissä siihen, että voitto tulee, vaikka sitä joudutaan hakemaan välillä kivien ja kantojen alta, mutta sieltähän suomalainen perusluonne on tehty. Metsästä on tultu, metsään lähdetään tarvittaessa, siinä ei ole mitään häpeilemistä. Se on suomalaisen ihmisen perusluonne ja sillä perusluonteella on vuodesta toiseen jaksettu, uskettu ja yritetty. Ja nyt se yritys saa palkinnon. Suomi on vuoden 2011 maailman mestari. René Paselle käyttää vielä päätöspuheenvuoron.